Huomenta kaikille linjoilla oleville. Sampo onkin tuonne chatilla laittanut, että hän on paikalla ja me ei nyt heti nähdä keitä muita on, mutta varmaan tuttuja ja tuntemattomia. Me aloitetaan Aistin kanssa nyt tämmöinen webinaarisarja, niitä kerran kuukaudessa kerrotaan jostakin työhön liittyvästä teemasta. Ja tämä on oikeastaan osa semmoista, totta kai tämä on osa Aistin markkinointia, mutta oikeastaan Aisti on tehnyt kerää valtavasti dataa poikkeuksellisen monipuolisesti. Me tehdään sitä käytännön liiketoiminnassa ja me tehdään sitä tutkimuksellisesti. Ja meillä on kyllä tosi kutkuttavia datoja paljon ja myöskin kokemuksia. Halutaan niitä jakaa. Ja tämä on alku ensimmäiselle tämmöiselle ja seuraava on teemalla. Tuo tulee 1,5 kuukauden päässä. Silloin puhutaan nuorten työntekijöiden hyvinvoinnin haasteista, kun moni on niistä huolissaan ja ehkä syystäkin. Mutta muutama sana itsestäni. Mähän tulen vahvasti aika hyvinvointitaustalta, aina ollut sellainen varttitutkija, mutta enemmän niin kuin ihmisten ja organisaatioiden hyvinvoinnin haasteita, niitä yrittänyt ratkoa ja auttaa. Olen yksi Aistin perustajista, ja Aistihan on oikeastaan kummunut siitä ja liittyy tämän päivän teemaan, että koko työurani aikana on paljon ollut mukana myös niin kuin erilaisten työpaikkoja ja organisaation hyvinvointihankkeissa ja tämän tyyppisissä. Ja tosi usein siellä on vuosien varrella käynyt niin, että jossain vaiheessa, kun niin organisaatio on päättänyt, että tehdään sitä sun tätä, ja sitten olen ollut mukana tekemässä, ja kiva halunnut tehdä, mutta tosi usein on huomannut, että tämä, mitä me nyt tehdään, niin tämä ei ole olennaista. Et niin kuin vajavaisella tiedolla, ja aika usein vähän sokkonakin on vaan mietitty, että pitäisiköhän tehdä tämmöistä, että olisiko tämä hyvä juttu, ja sitten tehdään, mutta jos me ei tehdä olennaisia asioita, niin sitten tulokset jää niin kuin piippuun. Ja tämän teeman parissa ollaan nytkin, mutta se minusta ja Aistin taustasta. Pasi, kerro sä vähän itsestäsi lisää. Joo, hei, huomenta mun puolesta kanssa, ja hei, Sampo, vanha ystäväni siellä, niin mukana loistavaa ja pitkäänkään nähty, mutta tervetuloa sinulle ja kaikille muille. Ja tosiaan mun nimi on Pasi Papunen, ja mä tuun taas vähän eri suunnasta kuin toi Patrik tähän juttuun, että mun rooli on niin kuin tällä hetkellä tämmöinen mahdollistaja, että miten nämä kaikki tutkimustulokset sitten saataisiin sinne käytäntöön asti, ja ne rupeaisi näkyä siellä yrityksen liiketoiminnassa. Ja mulla on erittäin pitkä tausta asiantuntijaorganisaatioiden johtamisesta. Mä oon 30 vuotta yli ollut johtamassa erilaisia asiantuntijaorganisaatioita, että mä oon ollut terveystalossa johtamassa sitä isointa liiketoimintaa, työterveyttä 5 vuotta jossain kohtaa, ja olen ollut pörssiyhtiön varatoimitusjohtajana ja toimitusjohtajana ja useiden konsulttiyritysten. Mä oon johtanut lääkäreitä, olen johtanut mainosihmisiä, olen johtanut viestintäihmisiä, headhuntereita, oikeastaan you name it, niin kaikkea löytyy. Ja sen takia mua kiehtoo aivan valtavasti tämä maailma, jossa me Aistin kanssa ollaan, että miten me voidaan eri yrityksiä auttaa sillä omalla polullaan, koska jokaisen yrityksen DNA on erilainen, ja sen takia vain sillä, että me analysoidaan juuri sitä yritystä, niin voidaan ruveta tekemään oikeita johtopäätöksiä. Eli tämmöisellä setillä me tänään tässä ollaan liikenteessä, ja sinne saa heittää niitä kysymyksiä, jos pystyy kommentoimaan. Mä en tiedä, pystyykö se ääneen kommentoimaan, mutta ainakin chattiin voi heittää kamaa. Niin me yritetään sitten vastata noihin kysymyksiin. Mutta jos me katsotaan vielä pikkusen tätä meidän Aisti Health-nimistä yritystä, niin meidän niin kuin 3 asiakaslupausta on niin kuin näin vahvat. Eli me luvataan asiakkaille tuottavuutta inhimillisesti, säästöjä järkevästi. Nämähän usein menee niin kuin käsi kädessä, että kumpaa sieltä syntyy, että tuleeko sieltä tuottavuutta lisää vai tuleeko sieltä säästöjä. Ja sitten sen lisäksi vielä hyvinvointia yksilöllisesti. Et me ollaan poikkeuksellinen tutkimustalo siinä suhteessa, että me seurataan ja tutkitaan kaikkia näitä 3 eri suuntaa. Ja tästä tuleekin tämä meidän perustehtävä, missio. Eli meidän tehtävänä on rakentaa tuottavia ja arvostettuja yrityksiä. Ja meille tämä arvostettu yritys tarkoittaa sitä, että ihmiset haluaa sinne innokkaasti mennä duuniin sinne, niiden on hyvä siellä olla, ne pystyy toteuttamaan itteensä, ja samalla se on erittäin tuottava se yritys. Ja sitten taas, jos katsoo sieltä yksilön kannalta, niin ehdottomasti tämmöinen energisyys, hyvinvointi, jaksaminen on niitä teemoja, joiden kautta niin kuin pitkällä tähtäyksellä vain voidaan olla hyvä yritys, voidaan olla se arvostettu yritys. Eli nämä on niitä meidän lähtökohtia, joita me halutaan meidän asiakkaille tuoda ja pystytään tuomaankin. Sitten me esittelen vielä lyhyesti tämän
meidän prosessin ennen kuin Patrik menee sitten noihin tutkimustuloksiin ja niihin havaintoihin, mitä sieltä on löydetty, niin te saatte kiinni siitä, että minkä näköisissä vaiheissa me voidaan teitä ja eri asiakkaita auttaa. Eli ensiksi on tietysti tämä projektin suunnittelu ja tämän tutkimushankkeen niin kuin läpivieminen siellä organisaatiossa ja sen viestinnän suunnittelu. Ja tämä me tehdään niin kuin poikkeuksellisen läheisessä yhteistyössä asiakkaiden kanssa, ja meillä on iso liuta hyviä ideoita, että miten me saadaan se vastausprosentti mahdollisimman korkeaksi. Koska se on yksi niistä isoista asioista, että yleensä henkilöstökyselyissä tai terveyskyselyissä tai mitä niitä onkaan, niitä kyselyitä, kulttuurikyselyitä tai muuta, niin ne vastausprosentit meinaa jäädä pikkusen alhaiseksi, ja me ollaan laitettu itsellemme rima niin kuin korkealle, että noin 80% pitäisi saada yrityksestä niitä vastauksia, ja kyllä me usein sinne päästään, että tänä vuonna paras on 89, ja taitaa olla 75 paikkeilla näissä meidän omissa tutkimuksissa, niin huonoin vastausprosentti. Sitten se itse tutkimus tehdään, se on näppärä tehdä, se voi tehdä kännykällä, se voi tehdä PC:llä, Macillä, hyvin niin kuin helppo vastata kysymyksiään suhteellisen paljon, mutta se tarkoittaa sitä, että silloin me saadaan teille erittäin syvällistä tietoa. Ja sitten sieltä tulee poikkeuksellisesti yksilölle tulee tämmöinen hyvinvointiin liittyvä henkilökohtainen raportti, jota ei yritys saa, mutta yksilö saa. Ja siellä tulee vinkkejä sit siitä, että miten se sitä hyvinvointia voisi kehittää, viedä eteenpäin. Ja sitten tulee se yritysraportti, jota sitten pureskellaan niin kuin useammassa tilaisuudessa, mutta tähän liittyy aina johtoryhmän kanssa pidettävä strategiapäivä, jossa nämä asiat syväkäsitellään, luodaan selkeä näkemys siitä, että mitkä asiat tämän meidän tutkimuksen perusteella auttaa teitä viemään teidän omaa liiketoimintastrategianne eteenpäin. Ja valitettavasti myös sieltä voi löytyä asioita, jotka ehkäisee sitä. Eli ovat semmoisia, jotka estää sen strategian toimeenpanoa. Ja sitten luodaan niitä tavoitteita sinne, että mitä asioita lähdetään korjaamaan, luodaan mittaristo ja sitten toimenpideohjelma. Ja tämä kaikki aina kuuluu meidän kiinteäseen tarjoukseen nämä 4 ekaa vaihetta. Ja sitten tämä 5. vaihe tulee siitä, että mitä lähdetään tekemään, ja se riippuu sitten ihan siitä, että mitä tämän strategiapäivän aikana on saatu aikaiseksi. Mutta tämä ehkä tämmöisenä kaupallisena osuutena, ja nyt sitten mennään näihin tutkimustietoihin ja ruvetaan käymään niitä läpi. Ole hyvä, Patrik. Hei, tässä, yksi slaidi olikin vielä. Eli tämä on oikeastaan se rakenne vaan sitten meidän tutkimuksesta, eli on tämä me-puoli, eli kulttuuri, johtaminen, vuorovaikutus, sitä tutkitaan siellä. Sitten on tämä minun työni puoli, jossa me tutkitaan enemmän sitä työmotivaatiota, työn merkityksestä, työssä kehittymistä, tämän tyyppisiä asioita. Ja sitten näihin kahteen me voidaan tai yhdistetään vahvasti tämä yksilön hyvinvointi, ja sitä kautta me pystytään analysoimaan tuloksia aivan eri tavalla kuin meidän kilpailijat, ja sen takia pystytään tuottamaan teille paljon niin kuin täsmällisempää tietoa, syvempää tietoa, ja juuri sitä tietoa, että jolla sitä tuottavuutta tai hyvinvointia voidaan lähteä viemään sitä eteenpäin. Nyt mä annan Patrik sulle. Kiitos Pasi. Kyllä, niin näköjään vähän tässä linkkarin livessä heittää nuo dia-otsikot, mutta semmoista se elämä välillä on. Joo, ja nyt ehkä tässä tapahtumassa me puhutaanko jo tuottavuudesta vielä nimenomaan niin kuin henkilöstötuottavuuden näkökulmasta. Että nyt ei ole kyse siitä, että tuleeko AI tänne ja tehostaa jonkun työtä tai prosessia, vai että miten ne niin kuin ihmiset siinä niin kuin pystyy tekemään työtänsä. Ja ei nyt ole tarkoitus viljellä hienoja sanoja, mutta niitä kuitenkin niin kuin, monesti kansainvälisessä kirjallisuudessa tässä puhutaan sen presenteismin käsitteen kautta. Ja oikeastaan tuossa näkyy tuonne Harvard Business Reviewn tuonne artikkeli, missä katsotaan, että tämä työn tuottavuus tai tämä presenteismi, niin monesti kun mietitään sitä työtä ja varsinkin yksilön hyvinvoinnin näkökulmasta sitä työtä, niin keskitytään ehkä helposti sairauspoissaoloihin tai jopa ehkä työeläketyyppisiin asioihin ja paljonko työterveys maksaa. Mutta jos te tuosta kuvasta otatte tuon presenteismin osuuden, joka on siis periaatteessa sitä, että ihmiset on töissä, mutta ei saa töitä tehtyä, niin se on niin kuin valtaosa näistä niin kuin tuottavuusvaiheen kustannuksista yksilöstä tulee täältä. Eli tämä tavallaan tämmöinen työn tuottavuus ja sen vaje silloin, kun ihmiset kuitenkin on töissä, niin on kyllä semmoinen asia, joka niin kuin on yrityksiltä ja organisaatioilta niin kuin aika pitkälle piilossa meidän kokemuksen mukaan. Siellä on todellakin iso potentiaali niin kuin muuttaa ja parantaa asioita.
Eli puhutaan nyt nimenomaan niin kuin oikeastaan niin kuin töissä olevista ihmisistä ja miten he olisivat tuottavampia. Ja se on sitten toinen asia, että onko sairauspoissaoloja ja tuommoisia pitkäaikaisia asioita. Joo, ja muutama sana ihan aistista tuottavuudessa. Mennään kohta katsoa tuloksia. Mutta meidän tutkimuksissa ensinnäkin niin me nähdään, että ne on niin keskimäärin. Kohta tullaan siihen, että keskimääräisestä niin tiedosta ei ole kyllä minkäänasteista hyötyä niin kenellekään se auttaa keskustelemaan asioista, mutta organisaatiolla sitten hyötyä. Mutta keskimäärin nähdään aistissa, että työntekijöiden niin tuottavuusvaje on noin 15%. Ja se nyt ei ehkä sano mitään, mutta jos se laitetaan rahaksi, niin se on 12 000 euroa per työntekijä. Oletuslaskennalla niin kuin oletetuista normaalista työpäivistä ja työpäivän hintana 350 euroa, ja monessa organisaatiossahan se on nykyään kyllä paljon enemmänkin. Eli rahasummat voi olla isompiakin, mutta ehkä selkeintä hahmottaa, että 38 päivää jää keskimäärin työtä tekemättä, vaikka ollaan töissä. Se on aika valtava määrä. Ja tämä nähdään aistin datassa, tämä tulos, mutta se nähdään kyllä monissa tutkimuksissa, että se suuruusluokka on niin kuin tota tasoa. Ja aistissa meillä on 3 validoitua tuottavuusvajeen mittaria. Se on ihan oma maailmansa, että miten niin kuin työntekijän tuottavuutta otetaan kyselyillä kiinni. Näitä kyselyitä on paljon, niitä on erilaisia, niillä on erilainen tutkimusevidenssi ja jokaisella kyselyllä on omat vahvuutensa, myös omat heikkoutensa, jonka takia me poikkeuksellisesti käytetään tässä teemassa, koska tämä on niin tärkeä meille. Me käytetään 3 eri mittaria, jotta me nähdään, että kulkeeko ne niin kuin tavallaan linjassa toistensa kanssa, antaako ne yhtenäväisiä tuloksia, voin sanoa, että ne antaa, ja mikä tuo tavallaan uskottavuutta niille tuloksille. Et jos meillä olisi vain yksi mittari, niin sen voisi aina miettiä ja sanoa, että no, mitä se nyt kertoo, ja onko se nyt hyvin kysytty, ja näin poispäin. Mutta me ollaan todella haluttu satsata tähän, ja sen takia meillä on 3 mittaria, minkä kautta me katsotaan. Ja oletuksena ei ole myöskään se, että työntekijät on 100% töissä. Eihän se ole niin millään tavalla realistia, että aina on niin 100 lasissa, kun tässä on tämä elämä ympärillä. Mutta on semmoinen oletus, että niin ollaan niin 80% töissä, saadaan töitä tehtyä, niin se on ihan riittävän hyvä. Mutta jos se me jää alle sen, niin sitten aletaan laskea tuottavuusvajetta. Ja tämä onkin käytäntö, joka on monessa mittarissa sisäänrakennettunakin oikeastaan. Ja nähdään. Ja tätä, kun käytetään tämmöisiä oletuksia, niin tuossa on tuonne kuva, jota en ala kaikilta osin käymään läpi, mutta oikealla kuva, jossa on yksi meidän raporttianalytiikkaa tuottavuusvajeeseen liittyen, missä me katsotaan tietyn näköisissä aineistoissa tai vaikka yleensä organisaatiossa, että kuinka siinä organisaatiossa, kuinka isoksi se tuottavuusvaje kasvaa kokonaisuudessaan, ja sitten tässä kuvassa me jaetaan, että miten se tuottavuusvaje tulee erinäköisistä yksilöiden hyvinvoinnin tämmöisistä ylätasoryhmittelyistä, joita me kutsutaan hyvinvoiviksi, itselleen ankarat, joka on vähän sellainen perfektionistien ja itselleen vaativien popula, joka on hyvin aikainen riskiryhmä, mutta jos työn tuottavuus on jo selkeästi heikentynyt, vaikka kaikki näyttää olevan niin kuin fyysisessä ja henkisessä hyvinvoinnissa hyvin, mutta se on jo se perfektionismi ja se vaativuus tekee siitä tuottamatonta. Sitten on perinteisiä elintapahaasteita, hyvin jaksavia ihmisiä, mutta ehkä niin kuin ei kaikki elintavat ole kunnossa. Sitten meillä on väsyneitä ihmisiä palautumishaasteisissa, ja runsaasti haasteisissa on niin kuin sit jo niin kuin semmoisia, joille työkyvyn haasteet on varsin isoja. Ja niitä pointteja, en nyt tässä katso, tuosta näette vähän, miten tuottavuusvajeet tulee jo erityyppisistä ihmisryhmistä, mutta olennaista katsoa, että kaiken tyyppisissä ja kaikenlaisissa hyvinvoinnin niin kuin tilanteissa tuottavuusvajetta pääsee kertymään, mutta totta kai sitä pääsee kertymään enemmän tuolla, missä väsymys on suurinta ja haasteet on isoimpia. Mutta oikeastaan tuo olennainen pointti on, että jos niin kuin me ollaan vähän testattu tämmöisessä 15 000 hengen aineistossa tätä juttua, niin se skaala alkaa tuosta 5 000 toi X-akseli, mikä vaan kuvastaa sitä, että jos otetaan 15 000 hengen porukkaa, niin 5 000 ei ole tuottavuusvajetta lainkaan. Eli kolmanneksella ei ylipäätäänkään, ja monesti organisaatiossa ole tuottavuusvajetta lainkaan, mutta niin lopulla on. Ja yritän hahmottaa tällä vaan sitä, että se, että meillä on henkilö, jolla ei olisi tuottavuusvajetta, niin ei tämä ole niin mikään posketon rima. Että 1/3 mistä tahansa populaasta pystyy tähän, mutta me yritetään saada, että miten ne muutkin saada sinne suurin piirtein sinne mukaan. Okei, ja meidän datapankkina, että meillä on siis satoja organisaatioita, joilla me ollaan tehty näitä analyysejä ja yli 40 000 vastaajaa, riippuen vähän meidän niin kuin datapisteistä, niin välillä meillä on se 40 000 ja välillä meillä on sitten pienempiä N-lukuja, kun meillä on erinäköiset asiat tullut kehityksen myötä. Mutta meillä on aika hyvä
datapankki tuossa pohjalla. Niin nyt päästään katsoa sitä vähän vielä syvemmälle, vaikka olihan tossakin tulosta. Ja yleensä kun näitä analyysejä tehdään, on niin kuin ajatuksenakin sit on hyvä miettiä, että miksi töitä ei saa tehtyä, miksi se on tuottavuusvajetta, niin se voi olla työssä tai työn ulkopuolella. Ja ehkä joskus, kun kuulee ihmisten juttelevan, niin jutellaan, niin monesti helposti se on niin, että moni miettii tätä tuottavuusvajetta sieltä omasta taustasta, että, niin kuin, että jos on hyvinvointiala ihminen, niin se miettii, että no nyt vitsi, kun ihmiset olisi jaksavampia ja hyvinvoivia, niin kyllä ne olisi tuottavia. Jos on johtamisorientoitunut ihminen, niin saattaa miettiä, että vitsi, kun firman niin kuin työn tavoitteet olisi selvempiä tai johtamisessa olisi jotain parempaa, niin sitten ne olisi tuottavampia. Molemmat on niin tavallaan oikeassa, koska se voi tulla näistä monista asioista, mutta sitten on myös vaarana, että niin kuin asioita niin kuin liioitellaan sen oman kokemuksen kautta, kun ne voi tulla niin monesta paikkaa, mitä kohta katsotaan. Ja joskus sitten kanssa törmää siihen, että ajatellaan vaan, että no jos ne ihmiset on suurin piirtein työkykyisiä ja firmassa on kiva olla, tai ne on tyytyväisiä, niin sitä kautta pystyttäisiin auttaa arvioimaan tuottavuutta, mutta sitten se ei kyllä niin kuin pidä paikkaansa. Niin kuin, että mä näytän taas 2 eri esimerkin kautta, mutta että jos nyt vaikka aika moni yritys seuraa niin kuin työsitoutumista ENPS:n kautta, joka nyt on jonkun asteinen kanssa työtyytyväisyyden kai niin kuin etämittari, niin esimerkiksi meidän aineistossa nähdään, että ENPS:lle ei oikeastaan mitään yhteyttä siihen yrityksen keskimääräiseen tuottavuusvajeeseen. Että tuo kuva tuossa, ENPS ei ole ehkä kaikille tuttu mittari, ja jos ei, niin ei nyt mene sen syvempään, mutta pointti on, että se saa tuloksen asteikossa -100 ja se olisi ihan kiva, jos se olisi ainakin vähintäänkin yli 0, ja kyllä se nyt mielellään yli 30 pitäisi olla, ja moni organisaatioita, joissa tavoite on, että ENPS on 50. Se niin kuin vahvasti tuolla plussalla. Mutta näette, että mitä enemmän mennään tuossa asteikossa oikealle päin, niin tulokset on kyllä ihan flättiä tuossa käytännössä katsoen. Eli pointti vaan, että ENPS:n avulla ei kyllä pystytä tämmöistä työn tuottavuusvajetta arvioimaan. Tuosta kuvasta näette muuten jo pikkasen, jos katsoo tuota scatterplottia tuossa vähän, että organisaatiossa voi olla monennäköisiä tuottavuusvajeita, että jos mä alussa sanoin, että se on keskimäärin 12 000 € per henkilö, ja vaikka nuo luvut näkyy ehkä tuossa vähän pienellä, niin jos katsotte miten on, niin tuolla alimpana tuolla on tuolla organisaatioita, joissa keskimääräinen työn tuottavuusvaje on 5 000 tai 5-10 000 välillä, eli selkeästi pienempi kuin keskimäärin, mutta siellä on myös organisaatioita, joissa työntekijän keskimääräinen tuottavuusvaje euroina vuodessa on yli 20 000, että mieluumminhan taas siellä alempana, jos aikoo tulosta tehdä. Mutta okei, ENPS ei sinällään riitä, että pitää tietää tarkemmin, ja miksei ehkä yleinen työkyvyn kokemus riitä, niin siinä haluan oikeastaan näyttää sitä, että paitsi että aistista saadaan tuloksia, niin me tehdään tätä tutkimuksellisesti, niin meille tuossa just tuli uusi julkaisu, niin kuin väitöskirjasta, joka on pitkälti aistin pohjalta niitä koostettu. Ja tässä julkaisussa oli paljon erinäköisiä näkökulmia, mutta yksi oli muun muassa se, että jos me katsottiin itsearvioitua työkykyä näillä tyypillisillä suomalaisilla mittareilla, millä niin kuin sitä tehdään, niin jos henkilö koki, että mun työkyky on erinomainen, niin näillä henkilöilläkin 15% oli suht isoa tuottavuusvajetta. Ja jos työkyky koettiin hyväksi, mikä nyt on sekin hyvä tilanne tietysti, niin näistä jo yli puolella on työn tuottavuusvajetta. Eli me ei pystytä niin kuin tätä työn tuottavuusvajetta vaan miettimään sen näkökulmasta, että siellä on joku tyyppi tai henkilö, joka kokee, että kyllä mä pystyn hyvin tekemään töitäni ja jaksan tehdä. Tässä on muustakin kysymys. No mistä muusta tässä nyt siitä on kysymys? Ja alan sitten vähän näyttää niitä tuloksia esimerkiksi tuosta. Nämä kaikki kuvat nyt, että mä voisin laittaa tähän niin kuin sen 20-30 000 ihmistä jokaisessa plotissa, mutta nämä kuvat on nyt siis silleen, että tässä katsotaan näiden organisaatioiden tuloksia suhteessa tuottavuusvajeeseen. Eli jokainen tuommoinen pylpyrä tuolla tarkoittaa, että siellä on joku organisaatio. Yritys, julkisen sektorin organisaatio, meillä on monennäköisiä tuolla. Ja näitä kun lähdetään katsoa, ja mä vähän puhun alussa tätä pointtia läpi, vaikka ei ole tarkoitus pysähtyä jokaiseen kuvaan, vaan haluan luoda tästä tietyn tarinan, mutta näissä kaikissa on silleen, että tuonne oikealle päälle mennessä lisääntyy ne ilmiön pisteet, eli jos me katsotaan ekaa kuvaa, työn organisointi ja sujuvuus, niin aistissa asiat pisteytetään 0–100 melkein kaikilla osa-alueilla, ja työn organisointi ja sujuvuus on parempaa, mitä enemmän se pylpyrä on tuolla oikealla puolella.
Ja sitten samaan aikaan tuossa näkyy tuon tuottavuusvajeen rahaa, ja niin kuin mitä matalammalla se pylpyrä on, niin sitä pienempi tuottavuusvaje on. Eli ihanteellisesti me haluttaisiin nähdä, että jokaisessa pylpyrässä joku organisaatio löytyy tuolta vähän niin kuin oikeasta alan kulmasta. Mutta kun me tehdään tuosta analytiikkaa kuitenkin, niin me nähdään, että mitä enemmän toi menee niin kuin oikealle, eli mitä enemmän pisteet paranee, niin tuottavuusvaihe kyllä pienenee sitä enemmän, mitä parempi on työn organisointi ja sujuvuuteen liittyvät tekijät. Ja nämä kaikki on hyvin yläkäsitteitä. Totta kai meillä on aistissa lukuisia niin kuin näkökulmia, miten tätä tarkennetaan. Mutta jos me tälleen ylätasolla katsotaan, niin on päivän selvää, että mitä parempaa työn organisointi ja sujuvuus on, niin työn tuottavuusvaje näyttää niin kuin pienenevä. Se on varmaan niin kuin kaikille niin kuin myöskin hyvin loogista. Mutta joku voisi miettiä, että eihän nyt kaikki ole vain työn organisointia ja sujuvuutta, että onhan siitä työn merkityksellisyydellä ja arvopohjallakin merkitystä. Ehdottomasti on. Ja nähdään myös meidän analyyseissä, että mitä paremmin organisaatiossa työntekijät kokee sen työn merkityksellisesti ja pystyy tekemään töitä omien arvojen pohjalta, niin sitä parempi on niin kuin, tuottavuus. Työyhteisön toimivuus on tietysti tärkeää ja vuorovaikutus hyvin monellakin tavalla. Sielläkin sama asia, että mitä paremmin asiat on niin kuin työyhteisön vuorovaikutuksen tasolla, niin taas tuottavuus paranee. Ja ilman muuta kaikkihan nämä työt ja moni muu työasia, analysoidaan me monia muitakin, nämä vaan tiettyjä nostoja, mutta kaikki nämä työn eri osa-alueet loppujen kulminoituu tietysti johtamiseen ja myöskin esihenkilötyöhön. Niin ehdottomasti nähdään niitä, että mitä paremmin asiat on johtamisessa ja esihenkilötyössä, niin taas tuottavuusvaje pienenee. Pointti on, että työ on täynnä niin kuin tämmöisiä niin kuin tekijöitä, jotka vaikuttavat tuottavuusvajeeseen. No mutta sitten on ne hyvinvointipuolen ihmiset tai henkilöt, jotka miettii hyvinvoinnin näkökannasta, että onko sillä merkitystä? No on, silläkin on merkitystä. Jos me taas ylätasolla katsotaan, taas jokainen näistä teemoista ne pilkotaan aistissa huomattavasti pienempiä palasia, jotta me voidaan oikeasti päästä kiinni niihin nyansseihin, mistä se oikeasti on. Eihän se auta vielä, että me tiedetään, että terveydessä on haasteita tai työn organisaatiossa on haasteita. Meidän pitää tietää hyvin detaljitasolla, minkälaisia haasteita ne on, jotta me pystytään ratkaisemaan. Mutta kun me ylätasolla tarkastellaan, niin joo, kyllä terveys ja toimintakyky on ilman muuta tärkeää. Mitä parempi terveys ja toimintakyky on, niin taas työn tuottavuus paranee. Mutta entäs se ihan arjen merkitys, joka työn ulkopuolella arjen pitäisi olla merkityksellistä ja elää arvojen mukaista elämää. Onko se tärkeää? No sekin on erittäin tärkeää, niin kuin jopa aika vahvakin viiva tuossa, että mitä enemmän löytänyt siitä arjesta merkityksellisyyttä ja pystyy toimimaan tavallaan omien arvojen mukaisesti, niin selkeä yhteys tuottavuusvajeeseen. Ja ilman muuta puhutaan paljon mielialasta, ahdistuneisuudesta, FKDista ja näin poispäin. Aivan selvää, että mitä parempi mieliala, mutta ei pelkästään mieliala, vaan monennäköisesti psykologisen joustavuuden tyyppiset elementit, eli onko itsemyötätuntoa, pystyykö keskittymään olennaiseen, tuntuuko, että niin tämmöinen location of control on niin omissa käsissä, niin nämä kaikki niin kuin, on osa sitä, että niin kuin työn tuottavuusvaje on pienempi. No sitten löytyy tietysti uni-ihmisiä, jotka puhuvat, että nyt kun nukkuminen on tärkeää, niin onkin. Itse asiassa toi on vähän flätti tuossa niin kuin toi viiva, mutta totta kai uni on tärkeää, vaikuttaa työn tuottavuuteen. Tässä ehkä on enemmänkin niin, että toi keskimäärin meidän asiakasorganisaatiossa kaikilla ne unihaasteet on aika samanlaisia, niin me ei saada sitten tuossa niin sen takia niin selkeitä viivaa, mutta ihan päivänselvää, että jos unessa on isoja haasteita, niin se heijastuu työn tuottavuuteen. Sitten on liikkumisala ihmiset, jotka liikkuminen on tärkeää. Niin onkin. Sieltäkin tulee. Mitä liikkuvampi olet ja varmaan mitä parempi kuntoista, parempi niin työn tuottavuus. Joku voisi sanoa, että mä oon pohjimmiltaan ravitsemustieteilijä, että mun pitäisi hirveästi puhua tästä, niin kuin, että auttaa niitä. Ja joo, se on totta, että syöminen näyttää myös liittyvän tähän. Mutta yritän hahmottaa pointin. Työn tuottavuuteen vaikuttavat erittäin monet tekijät, mutta nämä eivät sinällään auta sitä organisaatiota, joka miettii, miten me parannetaan sitä työn tuottavuutta, kun pitäisi tietää, mikä se meidän organisaatiossa on. Koska mä voin sanoa, että sitten kun me ollaan tehty näitä analyysejä tosiaan sadoilla organisaatioilla, niin se olennainen juttu ei ole tietää vaan, että voi vitsi, että on 100 ja 1000 asiaa, mitkä vaikuttaa työn tuottavuuteen. Olennainen asia on tietää, mikä meidän organisaatiossa on. Niin kuin nämä keskeiset asiat työn tuottavuuden joko tukena tai mitkä on työn tuottavuuden esteenä pullonkauloina, ne vaihtelee tosi paljon.
Tuossa on vaan niin kuin muutamia esimerkkejä, niin kuin mitä me nähdään meidän analytiikoista. Meillä on siis monennäköisiä analytiikkoja, millä me kaivetaan tavallaan ne assosiaatiot, että me päästään niihin juurisyihin, että mitkä tekijät ne just teillä on. Että se on niin kuin, kun ei kaikki, mutta joskus raportit voi olla semmoisia, niin että jos lähdetään katsoa, niin on vähän niin kuin olisi 10 tai 30 asiaa, mistä voisi lähteä liikkeelle. Mutta kun pitäisi tietää, että mutta mikä oli se olennainen sen meidän tavoitteen kannalta, niin sitten tarvitaan vähän monimutkaisempia analytiikkoja. Mutta tuossa on esimerkiksi yhdenlainen organisaatio. Ensinnäkin nuo selitysosuudet on vähän tämmöinen tilastollinen termi, mikä tuossa on tuottavuuden selitysosuus organisaatiossa on 56%, mutta pointti, että me pystytään ihan hyvin selittämään näitä ilmiöitä, että aistin datalla päästään kiinni siihen, mistä tuottavuudessa on kysymys. Mutta on esimerkiksi organisaatio A, kun me katsotaan top 5 tekijää, mitkä siellä on tämän takana, niin sieltä löytyy työpäivät venyy ja työn tavoitteet on epäselviä ja liian monta päällekkäistä työtehtäviä. Tämmöisiä selkeästi niin kuin työn organisoinnin ja työkuorman haasteita. Mutta sieltä löytyy myöskin niin kuin unen määrä ja palautumisen ja taitojen niin kuin haasteet. Eli totta kai sitten, kun me saadaan tämmöisiä analytiikkoja sieltä katsottu yhteen, niin tämä auttaa fokusoimaan, että ei tehdä mitä sattuu, vaan ajatellaan, että okei, nämä on nyt fokuksessa, ja lähdetään keskittyä näihin teemoihin. Sitten meillä on joku ihan toinen organisaatio, missä niin kuin todetaan, että täällä esiin nousee tämmöisiä teemoja, että onko sisäinen puhe kannustavaa ja onko tyytyväisyyttä olla läsnä, ja pystyykö, niin kuin, onko tämmöistä niin kuin joustavuutta rakentaa elintapamuutosta ja pystyykö keskittymään olennaiseen, ja sitten ne heijastuu vähän työyhteisökokemukseen. Niin näähän näyttää taas ihan selkeästi, että okei, nyt meidän pitää alkaa keskittyä psykologisen joustavuuden ja arvopohdintoja ja ehkä työyhteisön vuorovaikutuksen kaltaisia asioita, koska nämä kaikki ovat täysin valmennettavia teemoja. Sitten meillä on vaikka kolmas organisaatio, missä me katsotaan, että sieltä nousee esiin, että mietitään työpaikan vaihtoja, ei olla tyytyväisiä lähiesimiestoimintaan. Ylijohtokin niin kuin sekoilee, että ei me oikein tiedetä, mitä tämä tekee. Ja sitten sen päälle tulee niin kuin vähän, että ei pysty töitä tekemään omien arvojen mukaan ja nousee vähän sieltä oman yksilön omasta elämästä. Nämä värit on vaan sitä hahmottaa, siniset on vähän niin kuin työpaikan asioita ja violetit on vähän sen yksilön omia asioita. Niin nyt me pystytään miettimään, että okei, nyt tämä on se niin kuin pulju, missä me keskitytään siihen johtamiseen ja työn organisaatiot ja pystytään ehkä sille yksilölle kuitenkin keskittämään vähän tämmöistä ajanhallintataitoja ja rajojen vetämisen valmennuksia. Ja vielä viimeisenä, niin vaikka tuommoinen 4. organisaatio, missä tulee vähän niin kuin torkahtelutaipumus kieliväsymyksestä ja itse asiassa ylipainosta ja uniapneasta. Sitten siellä on vähän taloudellisia haasteita, organisaatio ei ehkä pysty tekemään sille mitään, mutta heidän on hyvä tietää, jos niin kuin työntekijöitä todella paljon ahdistaa ja voimia vie ja huolestuttaakin oma taloudellinen tulevaisuus, joka kytkeytyy ehkä myöskin heidän työsuhteeseensa. Voi olla tyytymättömyyttä painoon, terveyteen ja vähän esihenkilötukea, jolloin tavallaan tämä on hyvin tänne elintapapainotteinen, että tänne kannattaakin mennä miettimään, miten me tuetaan näiden niin kuin terveitä elintapoja. Mutta nämä on niin kuin esimerkkejä, joita hahmottaa vaan, että niin kuin me nähdään monennäköisiä organisaatioita. Pasi, olisiko sinulla tästä jotain ajatuksia, käynyt näitä läpi niitä, niin tästä moninaisuudesta, mitä nämä tehdään? Joo, ja toi on just siitä, että ollaan jo tässä sanottukin aikaisemminkin, että tässä ei ole sellaisia niin kuin yksinkertaisia sääntöjä, että kaikissa organisaatioissa, jos teette näitä juttuja, niin heti paranee, vaan tämä on nimenomaan salapoliisityötä ja hyvin syvälle kaivautumista aina siitä, että mikä missäkin organisaatiossa niin kuin sitten ei ole kohdalla. Ja tietenkin me löydetään myös, että ei tule nyt väärää käsitystä, niin ihan hirveästi niitä asioita aina, jotka on kohdallaan. Niitähän vaan vahvistetaan ja sitten tuetaan. Mutta kyllä tuolla on niin kuin monta semmoista mielenkiintoista teemaa, mitä mä tuossa vielä näytän parilla slaidilla kohta lisää. Mutta yksi on semmoinen niin kuin tämä työn tavoitteellisuus. Ja se on tosi mielenkiintoista katsoa, että miten näissä meidän datoissa me nähdään, että aika epäselkeää on se, että mitä ihmisten ensinnäkin pitäisi saada aikaiseksi. Sitten jos katsotaan siellä johtamisen tai esimiestyö tai esihenkilötyön kautta sitä, että miten sitten näitä tavoitteita johdetaan, niin sekin on aika lepsua. Ja sitten erityisen lepsua on se, että jos tulee vaikeita tilanteita, niin niihin ei puututa eli tämmöiseen alisuoriutumiseen tai tämän tyyppiseen ollenkaan. Ja nämä on niin kuin todella niin kuin haastava. Mennään vielä tuohon yksi taaksepäin vielä, niin käyn kohta läpi. Joo, niin se on niin kuin haastavaa. Ja sitten yksi päivä kuuntelin tuossa jonkun Harvardin proffan juttua, kun noista niin kuin ihmisten tavoitteista, niin se oli ihan häkellyttävä se niiden tutkimustulos siellä, että
että ihmiset käyttää alle 50%, siis 80-90% ihmisistä käyttää alle 50% omasta työajastaan omien tärkeimpien niin kuin työtavoitteiden tekemiseen. Siis sehän on ihan käsittämätöntä. Miksi ne on sitten luotu ne tavoitteet, jos sä et käytä aikaa niihin? Mutta se oli niin kuin siitä, se puhui vaikka kuinka pitkään ja selitti, että tämä on ihan yleinen tulos niille. Okei, mutta jos tätä sitten katsoo, niin kuin, että minkä näköisiä juttuja me ollaan siellä asiakkaiden kanssa tehty, niin kyllä tämä aika usein, niin kuin tuossa Patrikin datassakin me nähtiin, niin kyllä se täältä lähtee tästä esihenkilötoiminnasta ja johtajien niin kuin taitojen kehittämisestä. Ja se on varmaan ehkä, jos nyt pitäisi sanoa, että mikä on niin kuin kaikista tavallisin lopputulema, niin miten tuota parannettaisiin. Ja mehän ollaan tähän tämmöinen metodologia luotu niin kuin vähän 360 niin kuin tyyppinen metodologia tuohon meidän tutkimustuotteeseen, että alaiset pääsee arvioimaan niitä esihenkilöitään, eli sitä johtoa ja sitten lähiesihenkilöä, ja sitten nämä johtajat ja esihenkilöt arvioivat myös itseään. Ja me nähdään saman tien, että minkälainen käppi siihen tulee, ja aika usein se käppi on kyllä niin päin, että ne esihenkilöt kuvittelee olevansa paljon parempia johtajia tai esihenkilöitä kuin ovat. No toinen semmoinen jatkuva teema on oikeastaan tämän kohtaamisten, vuorovaikutuksen, vaikuttamisen niin kuin kehittäminen ja parantaminen. Ja sitten tullaan kolmantena, mitkä näkyy ihan selkeästi tuolla Patrikin noissa luvuissa kanssa, niin erilaiset hyvinvointiin liittyvät interventiot, on ne sitten enemmän sieltä itsensä johtamisen kautta, tai on ne sitten elintapojen parantamisen kautta, tai sen nukkumisen parantamisen kautta, tai mikä se onkaan. Mutta sitten se, mistä mä jo puhuin, niin nämä tavoitteet ja kaiken kaikkiaan se, että miten ne luodaan, miten niitä seurataan, miten niistä tulisi niin kuin riittävän motivoivia niille ihmisille. Toi on yksi iso semmoinen suunta, mitä paljon tehdään. Ja monia muita tämmöisiä pienempiä. Osa on innostukseen liittyviä asioita, osa voi olla eettisyyteen, maineeseen. Se riippuu ihan siitä organisaatiosta, että mitä sieltä löytyy. No sitten useinhan nämä asiat vaikuttavat joko tuottavuuteen tai sitten se tuo säästöjä, koska yksi iso asiahan on se, että jos ajatellaan, että miksi vaihtuvuutta on organisaatiossa, niin yksittäisistä syistä se lähiesihenkilö on se tärkein syy vaihtaa työpaikkaa. Eli se, jos ei toimi se lähiesihenkilösuhde, niin ihmiset vaihtaa niin kuin hyvin helposti sitä duunipaikkaa. Ja vaihtuvuus on yksi kalleimmista jutuista, mitä organisaatiossa voi olla, että kun katsellaan vaikka pörssiyhtiön näkökulmasta, niin onhan se ihan hurjaa silloin, jos me ruvetaan menettämään hyviä ihmisiä. Tai sitten nämä sairauspoissaolot. Mutta ihan samalla tavalla merkittäviä säästöjä on ruvettu löytää sitä kautta, että me saadaan näitä rooleja, rakenteita, on ne palaverikäytäntöjä, on ne sitten erilaisen organisaation struktuuria, väliportaita pois, niin poispäin, niin sieltä ruvetaan löytämään niitä säästöjä. Eli tämä on tosi monivaiheinen tämä juttu, ja niin kuin mä vielä kerran korostan sitä, tämä on salapoliisiduuni. Pitää ensiksi ymmärtää sieltä niistä datoista, että mitkä vaikuttaa meidän liiketoimintaan kaikista eniten. Sen jälkeen lähtee systemaattisesti kehittää sieltä, nostaa muutamia aiheita niin kuin, vuodessa siitä, että mitä me lähdetään tekemään. Kaikkea ei pysty kerralla tekemään, vaan kannattaa ehdottomasti mennä niin kuin pala palalta. Ja nämä on sitten tämmöisiä isompia konsepteja, mitä usein tehdään asiakkaiden kanssa, että voi olla jotain muutosvalmiuksien kehittämistä, konseptointia, strategioiden käytäntöön vientiä tai niiden laatimista, hyvinvointiohjelmien rakentamista ja sitten hyvin paljon näitä valmennuksia. Eli on se sitten johtamista, itsensä johtamista, viestintätaitojen parantamista, tämän tyyppisiä. Ja sitten usein myös näitä työkuvien roolien selkeyttämistä tämän kaltaisia. Ja vielä yksi slaidi, mikä on yhdelle meidän asiakkaista. Ja tuohon siinäkin on vähän otsikot hypännyt, mutta ei se mitään. Niin täällä oli näitä tavoitteita oli täällä tätä johtamisen parantamista. Siellä oli esimerkiksi löydetty yhdestä meidän faktorianalyysistä sitä, että siellä oli 35% porukoista oli sille, jotka oli hävittänyt sen kipinän. Niin miten nämä ihmiset saataisiin semmoisen tilaan, että ne löytäisivät sen uudestaan sen motivaation? Nyt taas pitää muistaa, että mehän ei voida sitä motivaatiota viedä, vaan me voidaan mahdollistaa asioita, jossa se motivaatio voi syntyä. Ja sitten oli esimerkiksi tuo parempi maine. Sitten lähdettiin miettimään, että mitäs asioita täällä pitäisi tehdä ihan niin kuin projekteina ja muuta, niin sieltä oli tämä strateginen suunta tuli,
Sitten oli ihan puhtaasti prosessit, oli huonosti määriteltyjä, lähdettiin sitä yrityskulttuuria, että mikä siellä on merkityksellistä, tärkeää, ja sitä kautta myös tätä yrityskuvaa rakentamaan. No sitten taas tämmöisenä operatiivisempana asioina, mitä se oli sitten tässä yrityksessä, niin se oli ihan sitä esihenkilötyön kehittämistä, johtamistyön kehittämistä, muutosvalmiuksien viemistä koko organisaatioon, itsensä johtamisen taitojen parantamista ja sitten hyvinvoinnin kehittämistä. Ja nämähän rakentuu joka kerta riippuen siitä, että mihin päin ne käyrät osoittaa, minkä näköisiä tuloksia me sieltä saadaan, niin sen jälkeen ruvetaan sitten rakentamaan näitä tavoitteita sen strategiapäivän yhteydessä. Hyvä. Tässä oli mun puolesta. Mitä, Patrik, sulla vielä, tai onko tullut kysymyksiä? Ei enää muuta, että alkaa webinaari ole loppumetrillä. Vielä ehkä se voi sanoa, että nämähän ei ole sellaista teoretisointia, että meillä on näitä asiakaskeissejä, kun me tehdään tähän malliin, niin kyllähän ne tuottavuusvajeet niin pienenee ihan merkittävästi. Puhutaan nyt sitten vaikka useita tuhansia euroja per henkilö tai millä tahansa mittarilla. Ei tämä se säkäpeli ole, että mitenkö tässä käy. Että jos tehdään oikeita asioita, niin asiat muuttuu, mutta me nähdään hyvin varsinkin meidän tutkimuksissa, että jos me räiskitään, että niin kuin pitäisikö tehdä tätä, mutta se populaatio tarviikin muuta, niin se on nolla hyöty. Tämä on nähty meidän tutkimuksessa, ettei niin kävisi. Mutta hei, toivottavasti tästä tuli ideoita. Meitä voi kontaktoida, jos joku kiinnostaa. Ja niin kuin jättäisin tuossa, niin että muistiin, meillä on seuraava webinaari tulossa. Jo sanoinkin jo pointit. Katri Saarikivi on luvautunut, joka on puhunut siis työpaikan empatiasta paljon ja monille varmaan tuttu, niin Katri tulee meille niin kuin vieraaksi siihen vähän sparraamaan meidän kanssa asiaa, ja toivottavasti saadaan teidät linjoille silloinkin. Toivottavasti nähdään jossain ja ollaan yhteydessä tavalla tai toisella joskus. Yes. Hyvää viikon jatkoa kaikille. Kiitoksia, kun olette paikalla. Kiva, moro. Moi moi.